Niin, Kaapo Kähkönen, tällä kaudella tosiaan, jos miettii henkilökohtaista kautta, niin hommat mennyt aika paljon eteenpäin ja tietysti kun katsoo viime kausia, niin koko ajan tilastot parantunut. Löytyykö sieltä semmoista yhtä isoa yksittäistä syytä, että miksi näin? No ei ehkä iso syy, yksittäinen syy on tietenkin se, että on, niin kuin sanoit, niin vuosi vuodelta mennyt paremmaksi pelaaminen ja oma tekeminen, niin se on, kun tulee kokemuksia ja paljon pelejä alle, niin silloinhan se niin kuin auttaa sitä rutiinitason niin kuin pitämistä siellä, kun tulee kokemuksia ja näin. Niin, en nyt sanoisi, että siellä on mitään yhtä taikatemppua ollut takana. Että se on se niin kuin arki ja tekeminen ja jokapäiväinen homma, mikä on vienyt eteenpäin. Onko kesäharjoittelussa mitään uusia tuulia puhaltanut vai onko menty samalla kaavalla? No viime kesä oli armeijassa, että siinä mielessä niin kuin ainutkertainen kesä, mutta ei nyt mitään. Sitten kun on reenattu, niin aika samalla tavalla mitä ennenkin. No sehän tuntuu, että armeija teki siis ihan hyvä. No, niin kai sinne näin jälkeenpäin voi sanoa, että se teki ihan hyvää. Hei, mutta jos miettii viime kautta, tiedetään kaikki, että Lukolla se oli todella synkkä. Mitä jos mietit itse pelaajana ja nimenomaan sillä henkisellä tasolla, niin vertaat viime ja tätä kautta, niin miten kommentoit? No totta kai se on, että tällä kaudella on voitettu pelejä siis sillä tavalla huomattavasti enemmän kuin viime kaudella, että sarjataulukosta senkin näkee, että on se totta kai paljon vaikeampaa siinä vaiheessa, kun hävitään ja varsinkin kun on Suomen talvi tai mikä vuoden aika nyt sitten milloinkin onkaan, niin on pimeätä ja märkää ja räntää, niin, ei se mieltä kohota siinä, että hyvä, että ollaan saatu, niin kuin sanotaan, että opittiin viime vuodesta varmasti paljon asioita ja saatu nyt käännettyä tänä vuonna sitten niin kuin positiiviseksi. Jos miettii tuota sun urakehitystä, se oikeastaan voi sanoa, että aika iso harppaus tuli silloin, kun Bluesissa ne vaikeudet tuli ja pääsit silloin isoon rooliin Bluesin maalisuulla. Sitten tuli nuorten alle 20-pisten maailmanmestaruutta ja siitä oikeastaan sellainen lumipalloefektikin lähti pyörimään. Mutta jos miettii sitä Blues-aikaa, niin miten iso asia se silloin oli, että pääsit nimenomaan liigajoukkueen tavallaan ykkösvaalivahdiksi jo siinä varhaisessa vaiheessa? No totta kai se oli niinku mulle henkilökohtaisesti iso juttu, että omaa kasvattaa seuran niin kuin liigajoukkueeseen pääsee pelaamaan. Että pienen poikan käynyt katsoa siellä paljon pelejä ja niin kuin tavallaan fanittanut sitä joukkuetta. Ja sitten tulee se päivä, kun se on todellisuutta, että olet itse siellä maalisuulla ja saat nauttia siitä. Että todella sääli, että Bluesille kävi, miten nyt kävi. Ja niin toivottavasti siellä saataan asiat kuntoon, koska mun mielestä kyllä Espoo kaipaa niin kuin Espoo kaipaa liigajoukkueet ja liiga kaipaa mun mielestä espoolaiset joukkueet ja varsinkin pääkaupunkiseudulle toista joukkueet. Kuka muuten silloin pikkupoikana oli sellainen maalivahti tai pelaajaidoli? No siellä on muutamia nimiä nyt, kun oli Brent Brückler ja oli silloin Bluesin maalivahti ainakin jossain vaiheessa. Ja sitten tietenkin Kossu tuli jonkun verran seurattu Skaassa nykyään. Ja ehkä ei semmosia niinku suuria, tai en nyt mitään julisteet liimannut seinille, mutta kuitenkin niinku totta kai katto ylöspäin ja oli niinku hieno käydä pelejä katsomassa silloin. Mennään tähän kauteen. Tosiaan sulla tämä kausi sopimusta Lukossa jäljellä. 21 vuotta ikää, sä oot NHL:ään varattu. Mitä tulevaisuus tuo tullessaan? Tiedetään varmasti, että keskityt tähän iltaan ja tähän kauteen, mutta varmasti siellä myös mielessä siintää se, että urakin pitää rakentaa. Niin missä Kaapo Kähkönen menee sitten ensi vuosien osalta? No joo, niin kuin sanoit, niin tähän iltaan ja sitten taas tämä kausi niin kuin pelataan ensi loppuun ja meillä on tässä hyvä juttu Lukon kanssa nyt käynnissä, että oikeasti aidot mahdollisuudet mennä pitkälle keväällä. Mutta tietenkin sitten sen jälkeen, niin oikeastaan tällä hetkellä joku sanoi, että mä bluffaan, mutta mulla ei ole mitään tietoa, että missä mä menen ensi vuosina, mutta että jos joku muu tietää, niin se on hieno homma sitten, mutta voi kertoa mullekin, mutta tosiaan niin ei ole mitään hajua, että missä menen seuraavan vuoden, että keskitytään tähän nyt ensin. Kaikki sanoo, tietysti pelaajat yleensä, että NHL on se ultimaattinen tavoite. Onko se sulla ihan sama asia? Joo, siis totta kai on. NHL on mun tavoite ja niin kuin ainahan pelaajat haluaa pelaa niin kuin isommissa liigoissa ja siellä, missä on niin kuin löytää se oman maksimi. Ja totta kai se on mun kohdalla ihan sama juttu. Ja uskon, että se on myös joku päivä ihan realistista, kun tekee vaan niin kuin hommia sitä kohti ja sitten se palkinto toivottavasti tulee sieltä. Et uskotaan siihen, mutta pidetään tämä hetki nyt tässä tärkeänä. Niin, NHL:stä puheen ollen, sieltä Chris Vandeveldi, kokenut NHL-ammattilainen, tuli keskikauden teidän joukkueeseen. Ja jotain varmaan kertoo miehestä se, että tosiaan varakapteeni nyt A-rinnassa, niin minkälainen kaveri kyseessä ja minkälaista juttua joukkueeseen on tuonut? Tosi hyvä, mukava jätkä. Tuonut niin kuin varmasti joukkueeseen semmoista rentoa meininkiä ja semmoista, niin kuin sanoit, niin ammattilaispelaaja. Kokenut pelaaja ja sitä kautta tuo niitä omia
omia juttuja, mitä hän on niin kuin urallaan kokenut, ja auttaa sit muita siinä. Ja tietenkin varmaan hänelle on ollut vähän oppimista, uusi liiga ja uusi kulttuuri, että ensimmäistä kertaa oli ilmeisesti Euroopassa käymässä ylipäänsä. Mutta mun mielestä molemmin puoli hyvin on otettu hänet mukaan, ja hän on tuonut sit hyvin juttuja mukaan tähän meidän ryhmään. Tänään HPK vastassa, ja HPK:lla edellinen voitto yli kuukauden takaa. Kielisi ehkä siitä, että aika epätoivoisesti tänään myös HPK voittoa hakee, niin mitä luulet maalivahdin silmin, minkälainen ilta tänään on edessä? No se on tuo epätoivo, niin kuin itse viime vuodesta se muistaa, niin se epätoivo voi olla siinä mielessä vastustajalle tosi vaikea, että kun niin kuin sanoit, niin viimeinen voitto heillä on jonkun ikuisuuden takaa, niin he varmasti niin kuin haluaa voittaa ja raapii niitä pisteet sieltä kasaan. Että ei tule todellakaan meille tänään helppo ilta, että meidän täytyy olla ihan heti alusta asti valmiit taistelemaan joka kiekosta.